Teija. No niin, hei vaan kaikille, hyvä vappu kansa. Olen siis Teija Makkonen, sotatieteiden maisteri, oikeusministerin, ulkomaankauppa- ja kehitysministerin valtiosihteeri. Elämme Euroopassa vaarallisia aikoja, kuten Jussi Halla-aho äsken puheessaan totesi. Ukrainassa taistellaan koko Euroopan turvallisuuden puolesta. On roolinsa turvallisuuden ja vakauden ja puolustusyhteistyön tuottajana. On tehtävä toimia, jotka mahdollistavat Ukrainan laajemman aseellisen tukemisen. Se, mitä päätöksiä EU:ssa myös tehdään, vaikuttaa aivan suoraan Suomeen. Edessä on kesän EU-vaalit. Tulevan parlamentin ja komission on tärkeää keskittyä vahvistamaan ennen kaikkea Euroopan turvallisuutta, taloutta ja vakautta. EU:sta tulevien päätösten ja sääntelyn tulee myös tukea tätä. Nykyinen työni valtiosihteerinä on kuitenkin entisestään avannut silmiäni, miten retuperällä Suomen EU-politiikka on pitkään jo ollut. Aina ennakkovaikuttamisesta ja rohkeudesta ajaa EU:ssa aidosti Suomen etua. Suomi tarvitsee vahvempaa EU-vaikuttamista ja kansallista edistävää ja puolustavaa politiikkaa. EU:n päätöksentekoon on vaikutettava strategisesti, oikea-aikaisesti ja johdonmukaisesti. Nyt on aika ja mahdollisuus muutokselle. EU:n päätöksenteolla on suoria ja merkittäviä vaikutuksia Suomeen. Sitä ei voi olla korostamatta. Äänestämällä perussuomalaisia meppejä voit olla varma siitä, että jokainen meppi ajaa Suomen etua. Kiitos ja hyvää vappua kaikille ja muistakaa äänestää 9.6. EU-vaaleissa.